Mitäs noi rakennukset? Torni, toi on, mutta mikä torni tää on? Hieno. Niin. Siellä on kato hieno näköala tuolla. Hienot näköalat tuolla tornissa. Mä tiesin, että tänne tulit, mutta... Mitä sehän luki tuossa? Oli vuosiluku tällä vuonna, mutta... Joo. Tää on samaa vielä. Joku... Mikä se on varastu? Mistä se on aika lämmin tässä. Mm.